Virolaiset kuuluvat pitkäkasvuisiin kansoihin. He ovat suhteellisen solakoita, pitkäraajoisia. Ruumis on vankka, hartiat leveänpuoleiset. Kädet ja jalat pienehköt, sirorakenteiset. Pään suurin pituus on 19,2 ja leveys 15,5 senttimetriä. Naisilla ovat vastaavat luvut 18,3 ja 15,0 senttimetriä. Kallo on muodoltaan lyhyt ja keskikalloisuuden rajalla. Otsa on suhteellisen korkea, kaartunut ja leveähkö. Poskikaarien väli on leveänlainen, mutta leukakulmat eivät ole kovin ulkonevat, joten kasvot eivät vaikuta suhteettoman leveiltä. Suu on kohtalaisen suuri, huulet ohuenpuoleiset, nenä kapea tai keskileveä, juureltaan yleensä korkea, usein heikosti notko. Silmiä on 2. Silmien väri siniharmaa, sininen, ruskea tai vihertävä. Hiusten väri on vaalea tai ruskea, tukka yleensä suora. Parran kasvu kohtalainen, ihon väri vaihtelee punervavaaleasta kalpeaan ja harmahtavan vaaleaan. Sielun väri valkoisesta mustaan. Valkoinen tahraantuu, sininen haalistuu, musta on aina musta. Käytän vieraita kieliä puhuessani rakkaudettomuudesta. Rakkauteni äidinkieleen on yksinkertaista. On merkillistä, miten perin pohjin Neuvostoliitto on yhdessä ihmisiässä onnistunut tuhoamaan entisen, yksityisomistuksen pohjautuneen moraalijärjestelmän. Vanha ja syvällä juurtunut vakaumus, toisen omaa ei saa ottaa, korvattiin vallankumouksen jälkeen kommunistisella totuutella, jonka mukaan kaikki ei ollut ainoastaan yhteistä, vaan toisen oma oli otettava vaikka väkivalloin. Eikä siinä suuria merkinnyt, jos omistaja menetti samalla henkensä. 60-luvulla vasta vauhtiin päässyt valtionvarkaus muuttui 70-luvun mittaan massaurheiluksi, ja perestroikan aikana se on vain kiihtynyt ja laajentunut. Neuvostoliiton kansantulosta menee suoraan varkaiden taskuun jopa puolet. Viron tasavalta on säilyttänyt sosialistisen neuvostotasavallan piirteet. Mutta Virossa kyllä ruvettiin varkaitakin nopeasti nimittämään liikemiehiksi. Nyt heitä on todella vaikea erottaa toisistaan. Pienille valtioille on varattu suuria oikeuksia. Ensisijaisesti oikeus painostaa suurvaltoja monissakin tärkeissä maailmanpoliittisissa kysymyksissä. Painostus on väkevä. Se on jo vähällä olla havaittavissa. Vakaumuksia, perusteluja, periaatteita, sopimuksia ja salasopimuksia, välikirjoja, allekirjoitettuja ilman allekirjoituksia, ratifiointeja, pettäviä tulevaisuuden kuvia, massapsykooseja, joukkomurhia, poliittisen kirpputorin tiskeillä. 3 Baltian tasavaltaakin, Viro, Latvia, Liettua, taas kerran myytävänä muun hyvän hyväksikäytetyn tavaran kasassa. Kuka ottaa ne yhdessä, saa erikoisalennuksella. Koska barrikaadeja oli Vilnassa ja Riiassa, myös meidän oli rakennettava niitä. Länsimaissa aina rinnastetaan 3 Baltian maata. Olkoon siis barrikaadejakin. Ehkä ne houkuttelevat enemmän ulkomaisia lehtimiehiä Tallinnaan. Mitä enemmän ulkomaalaisia, sen suurempi toivo, ettei verilöylyä tule.
Puheet Euroopasta ja sen yhteisestä kodista jättävät minut kylmäksi niin kauan, kuin emme ole saaneet takaisin Viroa, omaa kotiamme. Eurooppa on valmis, se pysyy. Mutta ellei meillä ole Viroa, ei meillä ole Eurooppaakaan. Meillä on kokemuksemme ja toivomme, mutta ei aseita eikä illuusioita. Puolustamme itseämme kansainväliseen oikeuteen nojaten, demokratiaan, parlamentarismiin ja rauhanomaiseen rinnakkain eloon uskoen. Moskovan on hyvin tuskallista tajuta, että eräs vaihe Venäjän historiassa on ohi. Neuvostoliiton hajoaminen on alkanut. Ensimmäistä kertaa me elämme todellisessa maailmassa. Me olemme ihmisiä, olemme vapaita. Me puhumme niin kuin ihminen ihmiselle, vailla pelkoa. Monet ihmiset ovat kysyneet, enkö halua muuttaa Virosta pois, kuten kunnon virolaiset usein haluavat. Olen asiaa miettinyt ja yritän vastata. On eräs pieni seikka, josta puhuminen ei ole enää muotia. Kyllä siitä Virossa vielä lauletaan, mutta silloin tällöin ja sitäkin harvoin. Ja lauletaan yleensä asioista, joita ei ole enää olemassa, esimerkiksi rakkaudesta. Ei rakkaudestakaan puhuminen ole Virossa enää muotia. Sen sijaan puhutaan seksistä, tyydytyksestä ja itsetyydytyksestä ja niiden vapaudesta. Kieltämättä ne ovat demokraattisessa valtiossa tärkeitä asioita. Mutta tuo mainitsemani eräs pieni seikka on isänmaan rakkaus. Tuntuu siltä, että isänmaan rakastajien isot joukot ovat Virossa kuihtuneet pieneksi vähemmistöksi, joka tuntee itsensä selvästi vanhakantaiseksi eikä uskalla vaatia mitään oikeuksia. Ja erittäin niiden modernien ihmisten rinnalla, joille Viro on rakas vaan sitten, kun siltä liikenne jotain myytäväksi. Muina aikoina ne rakastavat Ruotsia, Saksaa tai Amerikkaa. Mitä minuun tulee, niin kuulun siihen pieneen vanhakantaiseen vähemmistöön. Rakastan nimittäin isänmaatani, enkä halua muuttaa Virosta pois. Vaatin itselleni Virossa todella harvinaista oikeutta olla rakastamatta Amerikkaa. Suomalainen sosiologi on todennut, että hävinnyt osapuoli voi olla esteettisen kiinnostuksen kohde. Hävinnyt on traaginen olento, taiteelle kiitollinen aihe. Eikö suomalaisten merkillinen mielenkiinto Viroon ja virolaisiin perustu vähän siihen esteettisen kiinnostukseen? Jos on näin, niin sitten saa sillä kiinnostuksella pian olla ehkä uusi kohde. Mielestäni poliitikkomme ja sanomalehtimiehiemme ponnistelevat jatkuvasti muuttaakseen tuon hävinneen kansan traagisuuden hävinneen koomisuudeksi. Suomalaiset ovat virolaisten veljeskansa. Navettakissoja ja supikoiria tapaa Virossakin usein, luontoa tosi harvemmin. Läskiä, villahousuja, huopikkaita ja pelimanneja löytyy riittävästi, eikä pontikkasta ole juhannuksen aikana puutetta. Siinä tulevaisuuden toivo suomalaisille.
Kun nyt Euroopan yhtentyminen on Virosta vielä jumalattoman kaukana, niin kyllä Viro suostuu päästämään maahan europakolaisia. Jos ne vaan tulevat tangoa laulaen soutuveneillä, mukana perjantai-pullo, herra vihaa ja savolainen huumori, niin kyllä he ovat tervetulleita. Koiviston näkemyksen mukaan ulkovaltojen ei pidä sekaantua Neuvostoliiton sisäisiin asioihin. Baltian kysymys ei kuitenkaan ole Neuvostoliiton sisäinen, vaan kansainvälinen kysymys. Suomen kansainvälisen maineen nyt saama kova kolhu tuntuu kaiken lisäksi täysin turhalta. Vähän vähemmällä oppimestarin asenteella ja muutamalla selvemmällä sympatian sanalla presidentti olisi voinut saada viestinsä perille nolaamatta maataan. Ja silti tinkimättä lainkaan siitä Suomen perinteisestä ulkopoliittisesta realismista, jota nytkään ei ole aihe arvostella. Baltian poliittiset johtajat eivät usko siihen, että Koiviston heille osoittama pitkä tie johtaisi lopulta itsenäisyyteen. He eivät luota Neuvostoliiton uudistuspolitiikan mahdollisuuksiin. 24. Tämän vuoden alussa Hesari julkaisi pitkän artikkelisarjan Kielletty, jossa käsiteltiin kirjojen sensuroimista, kieltämistä ja sen vaatimista Suomessa. Sensuuri demokraattisessa valtiossa on todella häpeällinen asia. Kirjoitin Hesariin jutun neuvostoliittolaisesta kustannuspolitiikasta. Jutun ilmestyttyä huomasin hämmästyneenä sen olevan tietty tavalla käsitelty. Jutussani on faktoja Neuvostoliitossa yleensä tasavertaisuudeksi nimitetystä tilanteesta. Esimerkiksi kaikista Neuvostoliitossa painetuista kirjoista on 80% ja lastenkirjoista jopa 94% venäjäksi. Vaikka venäläisiä on noin puolet Neuvostoliiton väestöstä ja venäläisiä lapsia alle 40% lasten kokonaismäärästä. Raja on mun kallis synnyn maani, maani metsain virtain peltäinen. Ei oo maata muuta tuntemaani, mis näin vapaana ois ihminen. Atlas das hab ich getan, Junge Korka северных морей. Человек проходит как хозяин необъятной родины своей. Всюду жизнь и вольно их широко, точно долго полная течет. Молодым везде у нас дорога, старикам везде у нас почет.